Hyvää huomenta. Kello on 10 ja mä otan tuossa nuo meidän sähköt pois ja menen tuohon tyhjään tuon Kempsiin ja sen jälkeen lähdetään sitten ajelemaan eteenpäin. Ihan mukava päivä, pikkasen tuulee, mutta ei liikaa. Marita sieltä on tulossa ja hän on juuri käynyt pesemässä meidän aamiaisastiat. Oliko siellä hyvät pesupaikat? Joo, nyt siellä on kunnolla kuumaa vettä. No niin, irrotetaan sähkö, niin päästään liikkeelle sitten. Katsotaan, että mitä kautta mennään sinne Suomen isoimmalle leirintäalueelle. Ei se ole tyhjä tuo takatalli talvellakaan. Että jos ei muuta, niin pitää olla erilaisia lumenpoistovälineitä. Ja vaikka on teltta poissa, niin siellä on lämmitintä ja siellä on takana näkyy aggregaatti tuolla. Sitä ei ole kyllä tänä vuonna vielä kertaakaan käytetty. Siinä on siihen hiukkasen bensiiniä ja muutenkin tuntuu, että ei tätä koskaan tyhjäksi saa, vaikka kuinka kantaisi kotia tavaraa. No, minä irrotan nyt kumminkin nuo sähköt, niin jatketaan sitten. Tästä se sitten tämän päivän turnee alkaa, joo. Ensimmäinen matka ei ole kyllä kovin pitkä. Me käydään tuossa ihan vaan heittämässä Kempsi tyhjäksi, otetaan pikkasen raikasta vettä. Ja matka jatkuu niin kuin tuli tuossa äsken jo sanottua. Aha, onko tukka hyvin, näkyykö kello? Että vielä kerran aamupäiviä. Aamupäiviä. Oikein mukava paikka Maisansalo. Todella hyvä sauna, oikein harvinaisen hyvät löylyt oli. Ja sitten sopivasti oli porukkaa, lauteille mahtu. Sain olla jopa hetken siellä aivan yksin, kun porukka turisi siellä pukuhuoneessa. Niin heitteli löylyä ihan omaan tahtiin. Tullaan varmaan kesällä käymään. Varmaan toistekin. Tullaan kyllä varmaan kesällä käymään täällä taas, kun ohi mennään. Vaikka meillä nyt onkin ensi kesän suunnitelmat vähän semmosia niinku, no tällä hetkellä vielä vähän niinku sanotaanko Viro, Latvia, Liettua painotteisiin, niin ei sitä koskaan tiedä, jos vaikka ne ajatukset tuossa muuttuvat. Kiirettä pukkaa. Joo, kiirettä pukkaa. Tuossa just eilen juteltiin Maritan kanssa, kun tuota on nyt näitä matkoja ja erilaisia tapahtumavarauksia tehty, niin tuossa on niinku parannut euroja ihan hirveästi, kun on kiuruvesi 2 viikkoa. Siellä on nämä pohjoismaiset karavaanipäivät, sitten on SFCn 60-vuotispäivät ja sitten siihen lisätään vielä kiuruveden iskelmäviikko, niin siinä saa 2 viikkoa kuluttaa takapuolta yhdellä paikalla. Monet sanoo, että ei he sitä jaksaisi tehdä ja ei mekään nyt yleensä, mutta nyt päätettiin kokeilla. Ja onhan siellä sitten sanotaanko näin polkupyörille hyviä reittejä, että siellähän voi tutustua vähän laajemmin siihen alueeseen. Siis Kiuruveteen ja Kiuruveden ympäristöön. Että ei siellä tarvitse koko aikaa olla tota noin iskelmäbaarissa tuoppikädessä. Sen enempää kuin tuoppikädessä teltallakaan. Me löydettiin tuossa äsken yksi semmonen geokätköpaikka. Tosin täällä on semmonen paikka kuin tuota Maitolaiturimuseo. Ikävää siinä on se, että se on tuota vain kesäisin auki, mutta täytyy nyt kun mennään ohitte siitä, niin katsotaan, että jos vaikkapa tuota, pääsisi siihen geokätkön löytämään sieltä. Siellä on kuulemma joku sininen lehmä pellolla. Sehän voi olla, että se on talveksi viety sisään, ettei se palellu. Mutta se on muutenkin jo sininen. Me etään sinnepäin ja palataan asiaan, kun ollaan sillä kohdalla, että nähdään, että onko siinä mitään tuota noin mahdollisuutta käydä geokätkö etsimässä. Tosiaan lämpötila näyttää nyt auton mittarin mukaan 0 astetta ja sen takia varmaan nämä tiet on näin märkiä, kun näihin on vedetty suolaa. Joo, tässä oli heti toinen geokätkö. Ei tarvinnut ajaa kuin muutama 100 metriä. Tai oikeastaan muutama kilometri. Käydään katsomassa, jos löydettäisiin tämä kätkö. Luetaan vihjeet ja sitten mennään kävelemään. Tossa se oli. Ai Marita jo sanoi, että tossa se oli. No niin, käydään katsomassa. Eikä sitten muuta kuin kylmään talvi-ilmaa vaan etsimään sitä meidän kätköä. Ei oo täällä. Herranjumala, kattokaa vähän. Mähän on metriä myöten tuolla lumen sisällä jo. Takaisin tielle. Kesäkengät jalassa. Näin silmämääräisesti tämä ei ollut ihan heti löydettävissä. Kyllähän se löytyi se kätkö tälläkin kertaa. Mutta ei ollut näiden puupinojen alla onneksi, koska nämä viedään tästä varmaan kohta pois. Siellä Marita näköjään jotakin kaivelee tuolta mäntyjen seasta. Ai mun pitää viedä selkä Maritalle.
Noin. Joo, täällä toinen hyppii pusikoissa ja toinen kuvaa. On tää työnjako aika selvä. No niin, olemme tässä sitten löytäneet taas yhden kätkyn. Aina se vähän reissussa likaantuu tuo auto, mutta eiköhän se sitten keväällä taas pestä ja putsata. Jos se jostain löytyy. Jostakin joku pesulla, niin ainahan se voi. Niin. Ei päästy kuin 177 metriä, niin taas on kätkö edessä. Mä käyn hakemassa sen, niin Marita jää autoon ja valmistautuu kynien kanssa. Äsken unohtui mikrofoni autoon, niin taisi jäädä se tulla semmoinen mykkäfilmi. Tuossa Marita nyt kuittaskin jo kätkön ja mä lähden viemään nyt sitä tonne takaisin. Nyt on jo hyvät jäljet tuossa hangessa, niin on helppo mennä. On tää aikamoista touhuu näin talvella tää etsiminen. Hyvin menee. Tää on hyvä tasapainoharjoittelu. Joku voi kysyä, että onko tässä mitään järkeä, niin voin sanoa, että ei tässä ole mitään järkeä. Mutta on tää ajanvietettä. No niin, mä laitan tonne noin ja menen takas autoon. Näissä talvisissa kätköissä on se hyvä puoli, että on aika tämmöiset selvät jalanjäljet sinne kätkölle, niin ei tarvitse itse pälyillä muuta kuin niitä jalanjälkiä. Nyt ei sit muuta kuin autoon takaisin. Nyt täytyy pitää pieni tauko taas geokätköjen keräilyssä. Muuten tässä on ilta kello 7 ennen kuin ollaan tuolla meidän majapaikassa. Ruovedelle on semmoinen vajaa 10 kilometriä, että siitähän ei ole enää pitkä matka. Ohitimme tuossa juuri tuota Ruoveden liittymän, eli Ruovesi jäi nyt taakse ja siitä tuli mieleen, että milläs tiellä ollaan, niin nythän on alla tämä kiiltävä Road 66, josta Raittisen Jussikin joskus lauleskeli. Tai aika usein lauleskellut. Varmaan joka tilaisuudessa on joku kysynyt, että miten olisi Road 66, valtatie 66. Jees, eli 66 on alla ja matka jatkuu. Vielä olisi semmoinen pari kilometriä, kuulkaa. Sen jälkeen ollaan onnellisesti onnelassa. Ollaan niin onnellisia. No me käydään ensin vähän ostamaan ruokaa. Meillä leikkeleet on vähissä ja joku kana tuossa. Eipä juuri muuta. Täällähän se on se meidän ruokapuoti. Käydään ruokapuodissa ostamassa ruokaa. Semmonen pieni soma ruokapuoti. Mennään tonne. Toivotaan, että täällä on kauppa auki tänään. On tää niin hieno paikka. On tänne joku tullut meidän lisäksi. Ne puetaan päälle ja lähdetään kirjautumaan sisään ja käydään kaupassa. Se on tullut sitten se aika illasta, että ruvetaan laittaa ruokaa. Sitten tulee riisiä ja kanaa ja joku hyvä kastike. Joo, me tehdään tänään tämmöisistä broilerin rintaleikkeistä, tai näin nyt tässä tapauksessa on minuuttipihveä, niin me tehdään tämmöistä kuin broileriskallobiini. Pyöritään tosiaan noissa Maritan gluteenittomassa jauhoseoksessa nämä ja laitetaan sitten tuohon lautaselle hetkeksi. Hella tulille ja kuumennetaan se ja sen jälkeen aletaan tekemään ruokaa. Siellä jo rasva sopivasti on kuumentunut, niin otetaan näitä leikkeleitä tuohon ja paistetaan semmoinen 2-4 minuuttia puolelta roisille. Nyt odotetaan, että paistuvat ja sen jälkeen aletaan tekemään jotakin muuta. Siinä jo ovat kullan ruskeita toiselta puolelta, niin käänsin äsken ja tuotan rupean odotellessani kuorimaan sipulia. Joo, nämä leikkeleet pidetään lämpöisenä ja kääritään vähän folioon, niin lopuksi laitetaan sitten tuohon kastikkeeseen. Sillä välin, kun nuo viimeiset pihvit tuossa valmistuvat, me laitetaan 200 grammaa herkkusieniä tämmöiseksi ohuiksi viipaleiksi. Noin. Siinä on meidän herkkusienet. Meidän broilerifileet on sen verran kypsyneet ja saaneet kauniin värin, että me voidaan laittaa ne tuohon lautaselle lepäämään ja peitetään hyvin foliolla, niin pysyvät lämpöisenä.
lisätään hiukan rasvaa pannulle. Noin, siellä on punasipuli yksi kappale ja siihen pannaan perään sitten äsken pilkutut herkkusia. Nyt odotetaan, että saadaan sienistä vähän estettä pois ja sitten saadaan ne kauniin ruskeaksi ja sipulit hieman kypsäksi. Sillä välillä kun on sienet ja sipuli paistuu, niin otetaan vähän sitruunankuoriraastetta. Saadaan laitettua se sitten tuohon ruokaan kun se, tai kastikkeeseen, kun se kastikke lopuksi valmistuu. Siinähän sitä on sopiva määrä. Antaa muuten uskomattoman hyvän maun. Jaahas, meillä alkaa olla sienet kauniin ruskeita ja sipuli on kypsynyt, niin vähennetään hiukka vielä lämpöä. Ja meillä oli tämä jauho, jota äsken jäi ylitte tuosta, niin laitetaan sitä sinne. Sekoitetaan se hyvin tuohon sekaisin. Semmoisen minuutin verran annetaan kypsyä. Ja täytyy vähän sekoitella, ettei pala nuo jauhot tuossa. Niin eiköhän se ole siinä. Ja sitten mulla on tuossa semmoinen noin 1,25 desiä, niin kuivaa valkoviiniä. Niin. Ja sekoitellaan niin, että tuo viini tuosta vähenee noin puoleen. Sitä oli noin 1,25 desilitraa. Viini alkaa olla sekoittunut ja jauheen ansiosta on myöskin vähän suurustunut tämä meidän kastike, jotenka lisätään semmoinen hiukka yli desi kermaa. Sekoitetaan hyvin. Aiku hyvä tuoksu tuosta viinistä lähti. Kun se on tuossa nyt jonkun aikaa kypsynyt, niin lisätään sinne semmoinen vajaa teelusikallinen tuota sitruunan kuorta. Antaa semmoisen hyvän maun. Ja lisäksi semmoinen reilu määrä persillia. Siinä on meidän tuota noin kastike ja nyt lisätään tähän kastikkeeseen nuo broilerin fileet. Tämähän ei mikään tämmöinen, niin kuin, voisiko sanoa, italialainen scallopiini ole, mutta tuota, tämä on tämmöinen ekivanarin tapaan tehty, koska ainesosat täytyy vähän valita sen mukaan, miten kukin niitä pystyy syömään. Katsotaan, miten on maustaminen onnistunut. Sitruuna maistuu, mutta suolaa saa laittaa jonkun verran enemmän. Pannaan nyt vähän sen, semmoinen puoli teelusikka. Sitä saa pöydässä sitten lisää. Siinä on nyt meidän kana scallopiini, ekivanarin tapaan. Tehty vähän poikkeavalla tavalla, mutta varmaan herkullista ja hyvää. Mulla on kattilassa pari ruokalusikallista vettä. Ja kun me tässä saadaan vesi lämpimäksi, laitetaan siihen tuommoinen Risellan Välimeren riisi, eli valmis paketti. Kuumennetaan ja se on sen jälkeen valmis. Meillä rupesi vesi kiehumaan, niin me laitetaan riisi vaan sinne. Kuumennetaan vaan tämä ja sen jälkeen se on tarjoulu varmista. Kyllä se on helppoa nykyään tämä ruoan laitto. Meillä on ruoka valmista. No niin, tässä meidän annoksemme ovat. Siinä on minun annos ja tuolla näkyy Maritan annos. Lasilliset tuotannon hyvää tämmöistä Neis Riesling valkoviinia. Me nautitaan. Nauttikaa tekin. On muuten hyvää. Kyllä tuo sitruunan kuori teki siihen aivan uskomattoman mauja. Oho, sitähän tippuu meidän riisiä tuonne lautaselle, mutta onneksi tippuu lautaselle. Täytyy sanoa, että aina tulee vatsa liian nopeasti täyteen. Suussa kaikki maistuu niin hyvälle vielä, että tekisi mieli lisää syödä ja lisää syödä, mutta sitten tulee semmoinen täysiolo. Tämä oli taas pitkästä aikaa hyvin onnistunut ruoka. Pikkasen ohuempia olisi voinut olla nuo leikkeet, eli olisi pitänyt hakata vielä vähän enempi niitä. Jonkun verran liikaa oli niitä Maritan jauhoja, mutta sitähän minä en näin ensikertalaisena tiennyt. Ruoka oli hyvää ja täytyy sanoa, että tämä meidän laatuviinikin oli hyvää. Kyllä sitä joskus onnistuu. Me ruvetaan panemaan paikkoja kuntoon ja sitten ruvetaan katsoa projektorilla telkkari. Se on muuten vielä sen verran tuosta televisiosta ja tuosta projektorista, että kun oli tuo telkkari, niin se oli niin helppo heittää tuohon esiin ja painaa vaan kaukosäätimestä telkkari päälle.
Ja sitten sitä tuijotti tai ei tuijottanut, se oli päällä koko aika. Mutta tämä projektori, kun pitää asentaa tuohon ja sitten tuo valkokangas pitää tuolta ylhäältä tiputtaa, niin sitä vähän ajattelee, että tuleeko sieltä mitään semmoista, mitä katsoisi. No tosi, siinähän ei televisiokanavat suorana näy, mutta siellä on nämä ruudut ja areenat ja ylet ja katsomot ja niin edelleen. Ja sitten on näitä ulkolaisia Samsung-kanavoita ja Rotaatten TV, niin kyllä sieltä katsottavaa löytyy, mutta ei sitä aina vitsi laittaa päälle. Nyt jo huomasi, että kello alkaa tuossa lähentelee kohta 8 ja vielä ei ole katsottu yhtään telkkaria. TVn aikana se oli koko aika päällä, heti kun tultiin paikalle. Me nautitaan vielä viinit ja nautitaan illasta. Oliko Marita mielestä ruoka hyvää? Se oli tosi hyvä, vitsi. Se menee meidän jatko. Joo. Meillä on aina sellainen projekti, että toiset menee jatkoon ja toiset ei. Joo, näin on. Ai niin, siellä takanahan loistaa mun hienot valotkin. En tiedä nyt, onko toi hieno värinen, mutta jos haluaa, niin senhän voi vaikka muuttaa. Tuossa olisi tommonen ihan täysin vihreä. Tai sitten otetaan ihan täysin sininen. Kyllä niitä värejä löytyy ja sitten tästä löytyy enempi. Tässä voi vaihdella mitä haluaa. No, isojen miehen leikkokaluja. Jatketaan. Jokainen kunnostamamme iPhone toimii kuin uudeksi. Se on fiksu tapas. Hyvää yötä.